Näin asennat WordPressin webhotelliisi. Huomioithan, että tämä tapa ei ole mahdollinen mini-webhotelliasiakkaille. Mene cPanelissa Softaculous-alueelle ja valitse siitä WordPress. Paina Install-painiketta. In-directory-osio kannattaa jättää tyhjäksi. Tällöin WordPress asentuu suoraan webhotellinne aloitussivuksi. Määritä sivuston nimi ja sivuston kuvaus. Määritä pääkäyttäjän nimi ja salasana. Pistä nämä hyvään talteen. Niitä tarvitset kirjautuessasi WordPress-hallintapaneeliin. Voit vaihtaa adminin sähköpostiosoitteeksi oman luomasi sähköpostiosoitteen. Kieleksi voit valita listasta vaikka suomen. Se löytyy nimellä Finnish. Paina Install-painiketta. Jos haluat, voit toki kuitenkin lähettää asennuksesta tiedot johonkin sähköpostiosoitteeseesi. Tällä kertaa emme niin kuitenkaan tee. Nyt WordPress on asennettu. WordPress löytyy osoitteesta sinunverkko-osoitteesi.fi ja hallintapaneeli löytyy osoitteella sinunverkko-osoitteesi.fi/wp-admin.